Teemu, nyt ollaan suurien kysymyksien äärellä. Kyllä. Minkä takia sinä haluat ottaa botoksia? No mä haluan botoksia sen takia, että mä ennaltaehkäisen tulevia juonteita, mitä mahdollisesti tulee sitten otsaan ja että niitä ei sitten tulisi. Et se on mun pääasiallinen tarkoitus tässä. Okei. Botoksiin liittyy tosi paljon ennakkoluuloja. Niin mitä sä ajattelit botoksista aikaisemmin ja mitä sä ajattelet nyt? No mä aina luulin, että botox niinku kokonaan lamauttaa sen lihaksen pysyvästi. Että siitä ei ole sit niinku paluuta, mutta mä oon nyt oppinut, että se on vain väliaikaista. Että se on sellainen, mikä on uutta mulle. Sen tulee mieleen ensimmäisenä. Ja sä pidät kovin huolta sun ulkonäöstä. Ja mä haluaisin kysyä sulta, että milloin sä tajusit olevan kiinnostunut meikkaamisesta ja milloin sä uskalsit alkaa toteuttaa itseäsi? No mulla ei ole ollut ikään sellaista, että mä en olisi ikinä uskaltanut tehdä mitään, mitä mä en halua. Et mä oon vaan pikkuhiljaa ruvennut tekemään, pikkuhiljaa ruvennut meikkaamaan, pikkuhiljaa ruvennut toteuttamaan itseäni. Ja aina kun on ollut joku semmoinen asia, mitä mä haluan tehdä, että nyt mä haluan korostaa mun kasvoja, ruveta tekemään varjostuksia, mä rupesin tekemään sitä. Tai sitten, että mä haluan nyt ruveta tekemään silmämeikkiä, niin mä rupesin tekemään sitä. Mut siis kaikki lähti about 3-4 vuotta sitten. Mielenkiintoista. Miten sä sitten tajusit alkaa tubettamaan tai miten sä kiinnostuit tubettamisesta? No tubetus lähti semmosesta, että mä tein tämmösiä huumoripohjaisia videoita mun ystäville, ainoastaan että mä näytin heille. Ja he oli sit silleen, että hei, et sun pitäisi tehdä oikeesti sitä YouTubea. Että sun pitäisi oikeesti tehdä videoita sinne, että tosi moni varmasti tykkäisi. Ja sit mä tein tämmösen ensimmäisen videon ja sit se sai paljon näyttökertoja ja siitä se sitten lähti. Ja se on kyllä lähtenyt tosi hyvin ja sä toimit monien esikuvana, niin millainen palaute on yllättänyt sua? No tietenkin kaikenlainen palaute yllättää. Ehkä se alussa yllätti, kuin vähän mulla alussa tuli negatiivista kommenttia. Et mä oletin, että mulla olisi tullut enemmän sitä. Että alussa sitä ei tullut. Et sitä on enemmänkin, se on lisävynyt totta kai, kun on tullut enemmän sitten katsojakuntaa. Mutta mä oletin mun ensimmäisen videon näitä pahimpia haukkumakommentteja, mutta niitä ei oikeastaan tullut. Et siitä mä yllätyin tosi paljon. Että se on semmoinen yllättävä. Mutta tietenkin sitten positiiviset kommentit, varsinkin kun ne on semmoisia henkilökohtaisia, että kiitetään mua nimenomaan se, mitä mä teen, niin se on semmoinen, joka koskettaa mun sydäntä. Toi on kyllä tosi huikeeta, että oot saanut noin paljon hyvää kommenttia. Me kyllä yhdetään siihen ihan täysin ja mä annan nyt Susannalle vallan sitten tehdä jotain sun naamalle. Yhden asian mä haluaisin sunkaan jutella tässä. Meillä on semmoinen mielenkiintoinen kuvio tässä. Teemuhan on vähän sellainen äidin, mamman poika. Niin kuin mun pojat on mulle semmosia mamman poikia. Ja silloin kun me eka kerran tehtiin, muistatko täällä videota Henry, sinä ja minä, niin kyllä. Sä olit huolissaan, että voidaanko me tehdä mitään hoitoja, ettei sun äiti hermosta. Joo, muistan. Miten sun äiti on nyt suhtautunut tähän? Me ei ole tehty sulle mitään varmasti niin radikaalia, että äitin olisi tarvinnut pelätä. No, joistakin asioista, aina kun mä teen jonkun uuden jutun, ensimmäisen kerran kun mä otin botoksia, niin se oli vähän semmoinen meidän äitille, koska se on tosi ennakkoluullinen, niin se oli vähän siitä silleen, että no miksi sä nyt sitä otit, sä oot noin nuoria. Nämä perusjutut, mitä yleensä sitten on tämmöisissä ennakkoluuloissa, että ethän sä sitä tarvii ja näin poispäin. Mutta kyllä se on pikkuhiljaa tottunut siihen, että mä näitä hoitoja mä otan ja tulen ottamaankin ja että asia nyt vaan on näin. Että kyllä se on mun mielestä nyt vähän tottunut siihen, voisiko näin sanoa. Teidän äiti oli varmaan hirveän iloinen, että ne implantit oli omeno. Kyllä. Joo. Ne on sit luonnonmukaisia, tiiätsä? Niin. Ja sit silleen, että ne ei ollut pysyviä. Niin. Se oli muuten aika hyvä. Niin. Semmoinen parin tunnin juttu vaan. Niin. Ainoa vaan, että sä söit heti toisen. Niin, se oli kyllä harmi. Niin, se oli silleen harmi, koska ne oli aika samankokoiset. Ja sitten kun sä söit toisen, niin sulla oli vaan toinen. Niin, mutta voitais sitten, jäikö sitä toista vielä vai söikö me molemmat? Siis sä söit ja sitten paitsi johon se olisi mädäntynyt, tästä on 5 vuotta, ei ne omenat niin kauaa kestä. Voi ei. Ehkä se pitää ostaa uusia. Niin, ostetaan uudet omenat. Kyllä. Okei, mutta nyt tehdään botox-hoitoja. Ihanaa.
Onko sulle kuinka monta kertaa aikaisemmin laitettu botoksia? 2 kertaa aikaisemmin laitettu botoksia. Millaisen efektin sä oot sitten huomannut? Kyllä mä oon huomannut ihan selvästi, kun mä nostan niin kun kulmia, että ei tule niin paljon niin kun juonteita tonne ylös. Ja sitten se estää sitä, että ei sinne tule pysyviä juonteita sitten iän mukana. Että kyllä sen on niin kun huomannut ihan selvän eron. Joo. Eli ennaltaehkäisevästi myös sitä sitten oot Kyllä. Kyllä. Miltä se niin kuin itse toimenpide sitten tuntuu, että sattuuko se? Se on varmaan, mitä mä nyt on täyteaineitakin ottanut, niin se varmaan sattuu kaikista vähiten. Että se on semmoinen ihan, mä vertaisin sitä, kun otetaan sormenpäästä hemoglobiini, niin se mikä siinä tuntuu, niin ei mun mielestä sen enempää. Okay. Että se on kumminkin ihan niin kuin semmoinen lyhyt operaatio, joka on tosi nopeasti ohi. Niin en voisi kutsua sitä edes kivuksi. Niin, mä sanon, että jos se tuntuu siltä, miltä hemoglobiinin ottaminen tuntuu, niin ei se kyllä hirveästi sitten missään tunnu. Kyllä. Miten sä muuten koet, että onko sulla korkea kipukynnys? Musta tuntuu, että mulla on tullut korkea kipukynnys. Niin kuin näiden, nyt kun näitä on tehty näitä pistoshoitoja. Ja, että ei enää, mä en sillä lailla pelkää sitä kipua. Että... Oletko sä alkanut nauttimaan kivusta? En mä sano, että mä oon ruvennut nauttimaan siitä, mutta mä tässä just mietin, että mä oon ennen pelännyt vähän hammaslääkäriä niiden puudutuspiikkien takia, mutta musta tuntuu, että nykyään mua ei haittaisi ollenkaan, vaikka laitettaisiin puudutuspiikki, niin sekin olisi ihan vaan, että aijaa, sinne se nyt laitettiin. Nostapa sitä otsaa. Hyvä. Ja tee vihainen irvistys. Hyvä juttu. Elikkä nämä otsan lihakset, me lasketaan nyt sillä tavalla 3 alueeksi, eli tässä keskellä on tämmöinen kolmiomainen lihas, joka määrittää, tämä klapella määrittää näitä sipeliusjuonteita, kun irvistä kerran kunnalla. Näin. Sinne tulee sulle tommonen vekki. Sitten nostat hämmästyneen ilmeen. Ja täällä on 2 semmoista lihasta, jotka saa aikaan tämän vaakarypyn. Eli nyt lamataan näitä lihaksia. Niin kuin sä äsken sanoit, että sä kuvittelit, että se vaikutus olisi pysyvä. Joo. Ajattelepa taloudellisesti, miten hyvä se olisi, jos se olisi pysyvä, koska aine on kallista. Tietysti meille tekijöille se olisi katastrofi, Kyllä. Mutta anyway, se vaikutus kestää 3–6 kuukautta. Nyt kun me laitetaan esteettisissä tarkoituksissa botuliinia, niin me puhutaan promilleluokkaa olevista määristä somaattisen sairauden hoitoon verrattuna. Ja jos somaattisen sairauden hoitoon käytetään botuliinia, niin yleisimmät aiheet ovat liikahikoilu, migreeni, tämmöiset pakko-oireiset nykinät, esimerkiksi CP-vammaisen vauvan spastisuus tai lasten tai aikuistenkin spastinen nyrkki, eli tämmöinen lihaskramppi, jota voidaan lamata botuliinilla. Yliaktiivinen virtsarakko on yksi hoidon aiheista. Eli on paljon erilaisia aiheita, miksi botuliinihoitoja tehdään somaattisen sairauden hoidossa. Esteettisellä puolella yleisimmät hoitoaiheet on nimenomaan just yläkasvojen alueet, eli vaakarypyt, tämä sipeliusjuonne ja niin sanotut harakan varpaat, jotka tulevat tänne silmien ympärille. Tuleeko mulla? No kyllä sulla vähän tulee, mutta ne on iloisen ihmisen merkki, ei me noita ruveta hoitamaan. Ja joskus voidaan tehdä tämmöinen suupielen kohotuskin botuliinilla. Monasti ihminen näyttää kyllä kieltämättä vähän pöllöltä. Se tekee helposti semmoisen jokeri-ilmeen ja sen takia täyteaineella saa paljon lempeämmän suupielen kohotuksen kuin botuliinilla. Se, miksi sun kannalta esimerkiksi tämä botuliinihoito on hyvä, sä tykkäät selkeästi feminiinisemmistä kasvon piirteistä. Kyllä. Ja botuliinihan ohentaa lihasta ajan oloon. Eli tämä on myös hyödyllinen asia. No niin. Nyt me vähän lasketaan sua, niin mun ei tarvitse kiivetä tikapuilla pistämään. Jos sä nyt pistät, ota vähän rennommin. Ota rennommin. Aha. Kun sä laitoit pään alas sinne lavuaariin kuhtouksessa, niin ne vaan lensi sun mukaan sinne. Oikein vihamielinen irvistys. Niin kuin näin. Just, päästä rennoksi. Tässä on vähän tiukempi lihas. Hyvä. Mä tuntuu, että mä sain sähkäriin. Aatella. Nosta Kauhea. hämmästynyt ilme. Minä
minä olen voittanut lotossa, Ilme. Kiitos ja rennoksi. Ja uudelleen. Eurojackpotistakin tuli päävoitto. Päästä rennoksi. Tuleeko mä aina säikään sitä? Olen pahoillani. Ja tiedätkö, mitä pitäisi nyt muistaa? Ei liiallista niinku urheiluista tulee hikoilua. Oliko se ei saunomista, ei alkoholin käyttöä? Kuinka pitkään aikaan? Onko tää koe? On testi. Tää on kokeet. 3 päivää. Eikö? No sekin on ihan hyvä. Se on kyllä kuitenkin 2 päivää riittää. Okei, joo. Nyt sun päässä on pahkat, mutta ne eivät ole pysyviä. Botuliinion vierasaine-elimistö tunnistaa sen ja tekee tällaisen pienen reaktion, joka kuitenkin pikapuoliin helpottaa. Kyllä. Meikkiä pistoreikään ei saa laittaa 2-4 tuntiin, koska se pistoreikä on portti infektiolle. Vaikka Tämän olet muistan. meikkitaiteilija, no touch, no touching. Ei täydellinen iho tarvitse meikkiä, etkö sinä tiennyt? Aivan oikein. Näin, ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Susanna on pilannut mun meikit jo. Me ollaan tässä vähän puhdistettu sun naamaa, että päästäisiin nyt sitten Ei olla tarkilu. piikittelemään lisää. Niin Martta, mä oikeasti meikkasin sen. Ai, onko tää Susannan Tää on erikoinen? mun uusi. Ootko sä nähnyt näin nättiä poskia ennen? en ole kyllä ikinä nähnyt. Nämä on punaiset posket. Petteri Punakuono gone wrong. No viime kerralla mä olin kato Petteri Punakuono. Niin. Millaista lopputulosta sä tänään sitten haluaisit saada? Siis. Saaks mä peilin ja pysty niin havainnollistamaan tätä asiaa paremmin? Ei mitään peilejä, riittää, että me nähdään. Siis mä oon ajatellut, että mun huulet on krasti yök. Mut siis mä oon ajatellut, kun mä nukun yleensä enemmän niin tällä puolella ilmeisesti, kyllä. Jommalkumalla whatever. Mut siis mun tyhjenee tää puoli yleensä täältä nopeammin. Että mä huomaan, että siitä yleensä kasvoissa, kun siihen tulee niin enemmän tänne muhkeutta kuin tänne. Koska mulla on kuitenkin aika niin jyrkkä, niin mikä tää on, tää luu täällä. Masseter. Niin sekin, mutta se luu siellä alla, mikä se on? Leukaluu. Niin, no. Niin. Kuinka blondi voi Niin. Mut siis niin anyway, niin se on kuitenkin aika niin kuin olemassa. Niin mä haluan, että se tulee... Toi sana pois, heti delete. Niin musta tuntuu, että tää tulee enemmän esille kuin tää poskipää. Mä haluan, että tää poskipää liftaa täältä enemmän. Että mun kasvoja tulee enemmän sain veemäinen muoto. Tämä on aika jännä trendi, että Jani halusi myös veemäistä muotoa. Mä ajattelin, no eikö se riitä, että puhuu tuhmia, niin on veemäinen? Vähän niin kuin minä. Okei. Eli tosiaan niin me on täytetty niitä poskia aikaisemmin. Sulla vissiin, onko me 2 kertaa? 2 kertaa laitettu. Joo. Eka kertaa varmaan niin kuin vuosi sitten ja yli. No siitä on varmaan yli ja sitten me on laitettu tosi pieniä määriä. Eli me laitetaan Henrylle 0,5 millilitraa maksimissaan per puoli. Ja se idea, minkä takia me on lähdetty täyttää poskia ja laittaa tänne mesolankoja, että me halutaan niistä kasvoista niin kuin semmoiset periaatteessa sydämenmuotoiset kasvot. Ja silloin kun laitetaan täyteainetta tänne poskiluun päälle ja tänne niin kuin, tavallaan tämän itkukanavan jatkoksi, mikä Henrylle nyt ei selkeästi näy, mutta vanhemmilla ihmisillä jo näkyisikin, niin se tekee tämmöisen nostavan liikkeen tänne poskipäihin ja silloin ne koko kasvot niin kuin kohoaa. Sehän vähän näkyi silloin, kun aloitettiin. Kyllä, joo. Ja on helppo laittaa highlighteri. Tämä juuri, parasta ikinä. Highlighterista puheen ollen, niin tuleeko naiset usein kyselee sulta meikkivinkkejä? Riippuu roikkuu. Joo ja ei. Koska se on vähän kaksinainen. Joidenkin mielestä, minne sä haluat mut? Mä katon tässä, Joo. voit puhua. Joo. Niin jotkut katsoo vähän vinoon, että minkä takia noin paljon, ja jotkut taas sitten katsoo, että anteeksi, mä huidon. Niin jotkut katsoo sitten taas, että tosi päheesti tehty. Nyt mä haluaisin vähän, että sä otat paremman asennon ja keskityt tähän, mitä tehdään, että Mä en pysty ei käy katsomaan vahinkoa. samaan aikaan. Joo, nojaa vaan tonne taakse. Hyvä. Ja käännä päätä tonne.
Miten sä oot, Hemppa, viihtynyt siellä uudessa työpaikassa? Tosi hyvin. Joo, mä oon huomannut, että teillä on älyttömän hyvä henki siellä. On siis ehdottomasti tosi hyvä henki. Ja muutenkin on töitä on enemmän. Musta tuntuu, että ihmiset löytää mut helpommin nykyään. Joo, no varmaan se johtuu myös siitä, että sä olit vähän syrjässä siellä Espoossa. Että tää on niinku helpommin löydettävä paikka on toi Digrii tuossa keskustassa. On ehdottomasti. Ja sano, jos tuntuu yhtään ikävältä. Vähän tuntuu painetta. No painetta toki tuntuu, mutta mitään semmoista vihlovaa kipua ja ylipäätään mitään kovaa kipua ei saa tuntua. Joo, ei. Toi tuntuu vaan paineelta vähän. Mä en tajunnut, että se neula oli siellä sisällä. Tosiaan on ennenkin puhuttu, että näitä poskia voidaan tehdä neulalla ja kanyylillä. Ja meillähän on todella taitava lääkäri Olka Lensu, dermatologi, joka tekee kanyylillä tosi kauniisti poskia. Sitten jos jotakin tämä neula pelottaa, niin sitten se onnistuu. Itse mä en niin paljon sitä kanyylitekniikkaa harrasta, joissain tapauksissa kyllä, mutta Olka on hyvin taitava niissä. Olka tekee sulle myös sitten tänään ton mesolankahoidon tonne. Ja. Nyt jos nouset hetkeksi istumaan, niin katsotaan vähän niitä poskipäitä. Käännys tänne päin. No, nää nousi ainakin ihan mainiosti täältä. Teepä kerran tällä tavalla. Hyvä. Ja käy takaisin. Wow. Hyaluronikka toimii poskissa oikein mainiosti. Tekee vähän gutaa. Tässä on kyllä sika pitkä aika, kun nämä on viimeksi laitettu. Niin kuin oikeasti pitkä aika. Me laitettiin silloin kerran täällä Medfinillä, muistatko? Me kuvattiin se poskenlaitto. No se on viimeisen kerran, kun mulla on laitettu. Joo, koska oli viime kesänä. Joo, kyllä. Mutta hyvin ne on kyllä mun mielestä pysynytkin. Kyllä. Tämä on semmoinen alue, jossa pysyy, kun se tulee syvään kudokseen, niin se pysyy siellä mainiosti. Noin. Ja taas saat nousta. Tämä on interaktiivinen hoito. Sika kiva. Joo, tämä on sellainen kiva hoito, kun tämä tulee tosi pienellä määrällä. Katoppa tänne päin. Hyvä. Laitat kyllä jotain tosi vahvaa tököttiä. Hyaluronikkaa. Samaa mitä aikaisemminkin. Neulalla kun laitetaan, niin pitää laittaa todella pieniä määriä. Laitetaan per pistokohta 0,1. Ja hyvin huolellisesti pitää muotoilla. Nyt sulta tuli ensimmäinen pisara täältä verta. Wow. Ei ole paljon. Mä kuihdun. Paljon vuotta. No tästä sä et hengiltä vielä. Tää on siitä sun 5 litrasta promille miljoonasosa. Niin tähän sä et nyt vielä kuihdu. Toistaiseksi. Mutta noista muista reiistä ei tullut tätäkään tippaa. Siis Susannahan ei ole ikinä saanut mulle kerran oot mustelman saanut. Se meni viimeksi se mustelmaneitsyys ja mun elämä meni ihan sekaisin. Joo, mutta sekin oli tossahan pieni läntti tossa huulessa. Ja sit mä olin, että aha, tässäkö tämä oli. Joo, siinä se oli, mutta se oli ahdistava kokemus, kun meillä ei ole niitä mustelmia sun kanssa siunaantunut. Niin... No, eihän se tunnu miltä, että on tehty mitään, jos sä oot seuraavan päivän ihan niinku no, ready to go. No, mutta sä oot aina ollut. No näytäpäs niin. Nyt. Superkiva. Jep. No kyllä sieltä oli volyymi näköjään kadonnutkin, nyt sen huomaa. Joo, yllättävän hyvin puoleen, eikä ihan mennyt kuule sitäkään. Vielä saatiin millilitrasta tämän verran jäljellä. Noniin, tosi hyvä. Melko mainio tulos. Tosi ihana sivusta näkee taas kun nousee. Se olisi kuule
Sitten Olka Lensun vuoro pistää sinua neulalla. Jännittävää. Susanna ainoa ottaa mun naaman koskella. Olen ihan kerran laittanut silmoista. Takaisin selälle. Takaisin selälle. Mä oon jossain shaipassa. Mä olen niin ylpeä Henryn kasvoista. Miksi? Kun laitetaan täyteaineita ihmisille, tehdään huulia ja poskia ja muuta, niin ihan yhtä paljon mä iloitsen joka ikinen kerta, kun asiakas on tyytyväinen, mutta Henrystä mä iloitsen kaikkein eniten sen takia, että hän osaa meikata siitä työstäkin parhaat puolet. Mikään ei palkitse tekijää enempää kuin se, että toinen osaa korostaa vielä sen kaiken niin hienoksi. Mua vähän jännittää kuule tää nyt. Miksi? No koska mulla ei ole pitkä aikaa laittu sinne tää. Oi hyvä näkyy parata siellä. Shhh, älä kertoko, että mä oon mies. Millä langoilla sä laitat? Tavallinen monolangat, ei mitään erityistä, mutta vähän tekniikka, joka on tukea tämä osa. Ja rasvakudos on tällä hetkellä erittäin paksu. Ihon elastisuus eli turvur hyvä myöskin, ja tämä pitää säilyä nimenomaan tämä asia. Eli aloitetaan tämä toimenpide. Voiko siellä olla vielä vanhoja lankoja jäljellä vai pitäisikö niitä olla kaikkien sulana? Yleensä kaikki suot. Tätä ei ole mitään erityistä. Et ei ole mikään ottanut vastaan? Yleensä ei. Ja viimeinen pitkä. Mitäs voin nyt? Vähän sattuu, mutta ei mitään ihmeellistä. Selvä. Tästä. Vesulangat on mun mielestä siitä hassut, kun ne ei satu, mutta sitten kun niitä laittaa enemmän, niin sit sä tuut hirveän tietoiseksi siitä, että niitä laitetaan. Ja musta tuntuu, että se ei satu, vaan se tieto siitä, että ne huiluu sinne, on se mikä sattuu. Teemme nyt langoin karkaassa tästä. Näin.
puolella. Sama tilanne. Toimenpide tehty. No se on siinä. Kyllä. Se oli nopea. Mitäs haluat? Mitäs odotit? 15 tunnin operaatio. Ei. Musta tuntuu, että noi pidemmät niin tuntuu vähän enemmän kuin noi lyhyet. Mm-hmm. Et sä laittanut lyhyet siihen sitten niin poikittain? Lyhyt minä laitan tällä tavalla. Joo. Semmoinen verkko. Mut sit sä laitat niinku ylhäältä niinku pitkiä. Kyllä. Sulla on nyt tällä hetkellä hyvä ihon alle karkassi. Tämä kollageeni muodostui tämän langojen päälle ja tulee hyvä tuki alaleuvalle. Hyvä. Näin. Poistetaan kaikki. Siellä on niitä palluroit vissiin. Kyllä. Ja sinä voit nostaa. Alright. I'm done. Hei, tosi paljon kiitoksia Hemppa ja Teemu, kun tulitte meidän vieraaksi. Lasku tulee sitten perässä. Kyllä. Kaikki luulee oikeasti, että Henry on joku suuri meikkitaiteilija. Onhan se ihan hyvä, mutta ei se ole läheskään niin hyvä kuin mä. Kattokaa noita poskia. Nämä on niin kuin Susannan uusin trendi. Wow. Nämä on, mikä se oli se lappunen? Spree. Joo, spree-lapulla blendaaminen, eli ensin levetään meikkipohja. Ja eikö se sitten ollut sen päälle sit hinkataan oikein väkivallolla niitä poskia, tulee tosi nätti poski. Niin, punaiset ja tommoset niin kuin kivat. Mäkin haluan tollaset. No kuule tehdäänkö? Joo. Mut hei, Olka teki sulle jotain. Mitä sä tykkäsit? Joo, siis Olka teki mulle tän mesolangatuksen tänne mun Eikä tilanteeseen. yhtään mustelmaa. Alaleun päälle. Joo. Ja siis siis se oli tosi nopea. Ainoa, että mä en tykkää niistä pitkistä langoista, ne on mun mielestä ihan kauheita. Musta tuntuu, että ne ei niinku satu, kun ne niinku tökätään ihoon, mutta sitten kun susta tulee hirveän tietoinen siitä, että niitä laitetaan, niin sit sä tiedät sen, että siellä se menee, mä tiedän missä se on. Niin sit se rupeaa niinku sattua sen takia, että sä tiedät missä se menee. Mutta sitten pitää muistaa myös niiden teho. Kyllä. No mitäs sulle, Britney? No, mullehän laitettiin botoksia, että musta ei tulisi ruma. Mutta sä oot ruma. Ei sille voi mitään. Näin kauniisti me puhutaan, ihan niin kuin Anu Saakin. Sanotaan kaikille, te ootte rumia kaikki, sanoo Anu Saakin. No ei se nyt ihan niin sanonut, aika rumasti se silti sanoo. No sä oot sanoa, että Teemu on ruma. Eikä, sä oot vaan kateellinen. Niin onkin. Mutta hei hölmöläiset, kerrotaanhan me vähän lisää näistä meidän uusista kuvioista. Eli Olka Lensu ja allekirjoittanut ja eräs salainen kirurgi, jonka nimeä me vielä paljasta, olemme perustaneet ihan oman klinikan. Ja tämä Valon eli Lux-klinikka tulee tuonne Töölöseen ja tarkempaa osoitetta me ei vielä kerrota, mutta se missä hurja remontti kuhisee tuossa tulevina viikkoina, niin sinne se sitten tulee. Kai sinne tulee sitten mulle ja Teemulle oma huone. No teille tulee tietenkin oma huone. By the way, Tuija tulee meidän mukaan ja Teemu on tainnut Tuijalla käydäkin. Niin Kyllä. sä voit nukkua siellä Tuijan hoitopöydällä. No mutta se on mahtavaa. Eikö sun saada omaa huonetta? No sä voit sitten nukkua mun huoneessa. Sehän on periaatteessa noin niin kuin omat huoneet. No niin, hyvä.
Se ehkä käy. Joo, ihana. Ja me ollaan aika hyvin saatu kerrottua kaikista eri hoidoista ja me ajateltiin jatkaa sitten tubettamista, jos siltä tuntuu. Näin tehdään, eli seuratkaa Susanna Hanhineva TV:tä. Niin, peace out.